Tervetuloa laulusolistin maailmaan. Me ollaan nyt 5 viikkoa oltu täällä suunnilleen. Nyt ruvetaan laulaa pikkuhiljaa näitä hommia. Tarkoittaa sitä, että me sulkeudut tähän tilaa noin 3 viikoksi ehkä. Siitä ei varmaan kuvamateriaalia kauheasti tuu, kun ei täällä nyt muita enää hengaille kuin mie ja Mikko. Me itse tehtiin tää hieno rakennelma tänne. Tuodaan etesi, päälle lasillinen kyyti pojaksi. Olet valmis vaikka heikolle jäälle. Tyymien halari roikkuu naulakossa ja taivarannan malari kulkee krakka viinossa. Heinäkenkä vai herra, sitä ei nä päälle. Kun laiva uppoaa, olet ensimmäisenä pelastusveneessä. Maailman loppua kaikki odottavat kai. Vittu, me luen väärin ton koko ajan. Otetaanko tokasa kesto uusiksi, sopiiko? Joo. Niin. Sinä kiipeä tattara vuorta ja koitat päästä huipulle ennen iltaa. Tässä sen kannas luki. Sori, sais me. Joo, siis hetken aikaa luultiin, että vodka on lopputalosta, mutta ei todellakaan ollut. Jihu. Hyvästi, pitkäksi aikaa.